7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, peli käy! Pois. Asuma! Oi saatana. Yeah.
5-5, 5-6, 5-7, 5-8, 5-9, 6-10. Osuma. Kyllä mä saan osoittaa teet pyssyn, vaikka mä oonkin tippunut. Tuolla oli yksi kaveri, mut putosko se? Kyllä mäkin aina tiedän, että Tuolla on yksi. Hei. Me ollaan samaa puolella. Okei, hei. Missään kohtaa? Ei tullu. Okay. Kyllä mä otan osumaan aina, kun sä mun osut. Jos et sä osu muhun tai mä en tunne sitä, niin can't help you. Joo, ei se. On se mahdollista, että sä osut aina johonkin liiveihin. Totta kai se on mahdollista, mutta niin en huomannut osumaan siinä kohtaa, niin jatkoin pelaamista. Oliveri ei tippunut naattiin. Mutta sä taisit kyllä tippua. Se osui kyllä suurimmaksi osaksi siihen seinään. Niin on. Mä oletan, että ne on samaa puolella. Eli nyt me ollaan samaa puolella. Se taisi olla siihen. Ne on meidän puolella. Eiköhän se ollut siihen. Joo, peli ohi!